Huomenta. Huomenta päivää. Lähettää koulutuksen tästä tuo asia. No näkyyhän tuo nyt vaikka jotain niin vaikka ilmavaloja on. No sitten tuosta entisestä autosta, niin tuohan lähtee nyt kokonaan niinku, siinähän on leemakki jo ummassa, niin lähtee rekisteristä pois. Kokonaan ottaa pois kaikista paskosta, niin tuo auto, jos joku haluaa, niin sen sua sanotaan talavirrenkaan hinnalla. 70. Siinä on viime talvena ostetut uudet talavirenkaat on niin hyväkuntoiset, niin niitten hinnalle, että onhan siinä paljon sitten raha-arvosta osso, jos purkuaatos, että myypi silloin, niin voi tehdä tästä sitten peltoaatos. Eihän siinä siinähän ei mitään ajaa, että pikku, että sillähän pystyy täysin ajamaan tuolla niin. Ja tiedähän on tosiaan jo pitkä aika näkynyt itse isäntiä Black Gangsta ja sitten on, mikä se tahvo? Paskapookari. Siellä on, kato. On se, kun on Bruno kasvanut iso osio. Se on yli 60 senttiä säkää tuolla kaverilla. Tanskandokki ei ole tiellä nyt. Tanskandokki on siellä, se vietti nyt toiseen paikkaan siksi, kun se on juoksuttua, niin siellä on semmonen sirkus, kun mä oon sen kimpussa, niin se piti vie pois. Niin. Brunon pitsi on nyt. Pitsi on muualla vähän pari viikkoa. Niin et piese kuule selän päälle. Tahva on. Jokuhan se sanoikin, että kun oma kotitalo on tullut ja varmaan ajattelee, että ei puutu kuin kultainen noita, niin siinähän se on se kultainen. Se on palaaminen jo. Siellä ei ole nyt tarkkaan seurattu. Onhan teillä kultainen nooteja ja tämmö. Hei, istu! Välittömästi nyt. Päät kättä. Teku tassua. Eihän sulla kättä tosiaan ole, kun sinä olet koira. Minä olen täällä koirapuistossa nyt. Kello on vittu jo 10 illalla. Lähtee kotiin ja näin pois päin. Koska se 62, niin oltiin Marokossa. Se oli Marokon sitä muualla seutua, niin myös siellä tosiaan kasvatettiin mitä se oli? Kasvatettiin semmosia niin sanottuja semmosia käpyjuuria. Käpyjuuria kasvatettiin, ja sitä käpyjuurista me tehtiin se oli ihan business siihen aikaan. Käpyjuurista tehtiin semmosia niinku myytäviä sinikkapalleroita. Sinikkapalleroita ja se oli siihen aikaan. Ne meni kaapas. Kaapasia. Niistä pystyi kutoamaan vaikka villatakin tai sukat. Ja tää ei moni tiedäkään, että niin mitenkä sitä on sinikkapalleroista tehty bisnestä.